mun hevosista ensimmäisenä tuli Pulla siihen, halusi itse tulla ensimmäisenä ja sitten sukellettiin heti syvään päätyyn Pullan kanssa ja se oli ihan uskomatonta, että hoidettiin niin kuin molemmat siinä tavallaan. Mä en tiedä voiko tässä, tai tässä varmaan saa sanoa mitä vaan tässä videossa, mutta hoidettiin niin kuin sisäistä lasta, että Pulla hoisi sitä omaansa ja sitten mä omaansa ja sitten Piitkin sanoi, että hän kuulee Pullan kyyneleet ja kun mä itkin. Ja se oli se ensimmäinen hevonen. Se oli meidän kurssin aloitus tosiaankin, että silloin niin mentiin heti silleen aika syvälle. Ja sitten muutenkinhan siellä kurssilla oli niitä harjoituksia myös ilmahevosia, missä oli niin kuin, missä oppi tosi paljon itsestään, että sai kyllä ihan niin kuin oman tai niin kuin uuden näkökulman myös itseensä joissa asioissa, että tämä ei ollut aikaisemmin edes niin kuin ajatellut. Esimerkiksi just se köyden heitto, kun piti olla tamma ja tuolla vihreät ruohoa ja sitten mä haluan sen ruohon, että siirtää toisen niin kuin lauman pois siitä, niin mä olin siis niin kiltti, että mä en voinut tehdä sitä. Sitten mä olin, mikä mua vaivaa, että mä en pysty. Ja siitä niin taas sitä omaa prosessia. Niin, näistä eri energiatasoista oli, niin, oli paljon puhetta ja ihan tämmöisiä konkreettisia harjoituksia. Ja ehkä vaikka nyt sitä teemaa aiemminkin yrittänyt pureskella, mä luulen, että tässä tuli kaikista jotenkin silleen selkeämmin ja vahvemmin ja ymmärsin niin kuin ihan oikeasti sen valtavan merkityksen hevosen kanssa. Mäkin olen yrittänyt ja toivottavasti osannut olla kohteliaampi ja kuuntelevampi omaa hevostani kohtaan sen jälkeen. En vaan marssi sinne ja vedä riimuun päähän ja nyt lähdettiin. Paljon just sellaista, missä on niin kuin kuvitellut jotenkin tekevänsä ihan hienosti ja sitten kuitenkin ollut niin kuin just tommosista. Sitten ihan kun niitä käydään läpi tai kun ne pääsee kokemaan itse, niin ihan ymmärrettävistä asioista kyse, mutta ei sitä sitten vaan tule tuossa omassa arjessa pysähdyttyä miettimään. Ja se jotenkin avasi niin kuin tavallaan sen hevosen näkökulman, että miltä itse näyttää hevosen silmin. Ja jotenkin kun tajus sen, niin se loi niin kuin sen mahdollisuuden jotenkin kasvaa. Ja et se oli jotenkin, ei edes kauhean ehkä kivaa nähtävää tai koettavaa, mutta niin sitten jotenkin siinäkin mun mielestä hän pystyi hyvin tuomaan sen esille, että meillä on vaan erilaiset energiat ja yhden täytyy työskennellä sen energian kanssa toiseen suuntaan ja toisen täytyy toiseen suuntaan, että ei ole niinku oikeat energiaa tai väärää energiaa. Sitten jotenkin sekin oli semmoinen, mitä käsiteltiin varmaan jotenkin aika paljonkin. Se oli paljon läsnä mun mielestä meidän kurssilla nämä erilaiset energiat ja se, että miten hän osasi meille niin osoittaa, miten hevoset reagoi siihen. Mun tästä iäkkäämmästä pappahepasta hän sai niin kuorittua oikein semmoisen ylvään opetushevosen, että se näytti meille kaikille, että ymmärrettekö nyt, että mitä kuuluu huomioida. Että kyllä se oli siis ihan varmaan kaikista, mitä ikinä tullut käytyä tämmöisiä heppakursseja, niin ihan kaikista vaikuttavin ja merkityksellisin tämä. Inspiroiva se kurssi oli, kun silloin sato kaatamalla ne päivät, kun meillä oli se kurssi ja me oltiin ulkona. Eikä tullut niin kuin mieleenkään, että olisi jäänyt menemättä tai tekemättä jotain sen takia, että satoi vettä. Hän sanoi itsekin, että tämä ei onnistuisi jossain muualla. Että kun vettä sataa, niin sitten niin pistettäisiin kurssipaketti. Mutta ei tullut mieleenkään. Se oli vain yksi osa sitä, että olisi ollut kiva, jos olisi ollut kivempi ilma koko aika. Mutta niin se jotenkin oli niin inspiroivaa, että ja siitä hänkin mainitsi. Ja se oli niin intensiivinen, että eihän siinä sit loppuviimeksi edes huomioinut sitä ilmaa hirveästi, eikä hevosetkaan.
mun mielestä. Että Niin, nekin oli ihan, niin, ihan vaikka ne ei 100. aina tykkää. Niin, Mm. kaikkihan ne tuolla tavallaan jonotti siihen Joo. pikadeeroon vuorollaan, että mun vuoro. Et, Joo. ja eikö se ollut niin, kun meillä oli kuitenkin vähän etukäteen valittuna sit jokaisella se oma heppa tietysti kurssille, niin oliko se niin, että eihän Pullahan pitänyt edes osallistua alun perin, mutta hän tuli ensimmäisenä estradille, että nyt vihdoin tiet tuli, nyt minä tulen. Joo, ja muutenkin silleen, että Pulla on niinku ehkä vähän sellainen, että jos tapahtuu, niin hän ei ole niinku, hän jännittää ja näin, mutta nyt hän oli jotenkin ihan siellä, että hän tulee ekana, että ei ollenkaan tyypillistä sille hevoselle. Sitten jotenkin sekin oli niin kuin mahtavaa, niin kuin mitä mä mietin, että hän ei kysynyt koskaan mistään hevosesta mitään etukäteen. Niin kuin, että ne tuli ja sitten hän kohtasi sen tilanteen sellaisena, kun hän sen koki sen hevosen kanssa siinä. Että ei ollut mitään ennakko-oletuksia tai ajatuksia. Ja sekin oli jotenkin aika vaikuttavaa sitten, koska hän teki, esimerkiksi mä muistan, kun Pullan kanssa, niin kun, että hän meni sinne pyllyn taakse ja silitti ihan sieltä pyllyn takaa. Ja sitten sä olit vähän, kaikki oli vähän, että okei, sä oot siellä pyllyn takana, että ei ehkä kannattaisi, mutta hyvin meni. Et jotenkin se oli niinku ihan mahtavaa ja mä oon sitä miettinyt paljon, niinku, että kuinka paljon me tehdään itsekin sellaisia niinku, valintoja tai kohdella tai kohdata asioita niinku sellaisten ennakkotietojen kanssa. Ja silloin meillä on heti jo eri energiat valmiiksi siinä tilanteessa. Joo. Se oli ihana se aina, kun hän sanoi, että never leave the horse. Joo. Niin kuin, sitä mä oon käyttänyt myös lasten kanssa, kun ne välillä niin kuin, kun tehdään jotain, niin ne niin kuin, rupeaa kaveria katsomaan sitä kaveria ja jättää tavallaan sen oman hevosen niin kuin, huomioimatta. Niin siitä mä sain ainakin siihen, että sit mä aina sanoin niin, että älkää jättäkö niitä teidän hevosia, että olkaa niiden kanssa. Niin se tuli ihan sieltä Pietin kurssilta. Se yksi tilanne, mulla oli pullasi ja mä en hanskannut sitä tilannetta kunnolla, niin hän ei jättänyt tai jotenkin niin kuin luovuttanut, mä olisin jo melkein luovuttanut. Hän tuli siihen mun kanssa, hän oli mun selän takaa, me tehtiin sitä yhdessä, sitä harjoitetta, niin että mä sain sen onnistumisen kokemuksen ja sen ymmärryksen tavallaan, kun hän oli siinä mun kanssa ja mun selän takana ja hän piti mun kädestä kiinni, me tehtiin yhdessä sitä, niin se tuntui tosi hyvälle, niin kuin, että hän ei vain jättänyt vähän niin kuin sille, että no ei susta ole mitään, että seuraava kehii. Että me tehtiin se harjoite, niin me tehtiin sitä aika pitkään sitten loppujen lopuksi, koska hän halusi jotenkin näyttää mulle, että miten mä voin tehdä sen. Se tuntui tosi hyvälle. Ja sitten toisaalta hän sanoi kuitenkin tosiaan, että oli niitä tilanteita, että ajatteli, että hän sanoi tosi suoraan. Mutta hän ei jättänyt yksin, ei hevosta, mutta ei ihmistäkään. Niin. Et ei tullut Niin. semmoinen, että no niin, sun aikas meni nyt, ei oikein mennyt hyvin, mutta seuraava kehii. Ja se on varmaan se, mikä luo sitä turvallisuutta ja sitä fiilistä, että voi olla ihan oma itsensä ja tietty silleen sit saakin eniten, ettei sitten. Ja sitten aina kun hän jakoi niitä pisteitä, niin se joka oli niinku mokannut tavallaan eniten, niin se sai eniten pisteitä, koska se oli sitten taas se, joka ehkä oppia tästä asiasta eniten virheiden kautta, niin sekin oli aina hauska, kun hän jakoi niitä pisteitä. Ja sitten jotenkin se, että vaikka ajattelee, että joku voi ehkä ajatella, että se on päälle liimattua tai sillä, mutta niissä tilanteissa mun mielestä se tuntui ihanalle, kun aina kun tuli uusi hevonen, niin hän jotenkin aina sanoi, että voi tämä maailman kaunein hevonen. Niin kuin, ja siinä hetkessä jotenkin ajattelin, että se on maailman kaunein hevonen, että hevoset ei ollut jossain tavallaan järjestyksessä tai arvojärjestyksessä hänelle. Että jotenkin se tapa olla niiden hevosten kanssa oli kyllä tosi ihanaa.